Joo, ja tää Pesäpallomaila on tehty sillä tavalla, että Ismola itellä pitää katkerina makuuhuoneeseen. Ja takahuoneen. Ja kylpyammeen remontoitu ihan siinä, missä rotat ja torakat. Joten asiat on ihan hyvin. Entäs putket? putket. Niin, tosiaan ne putket. Jaa, mutta tässähän meillä on putket. Perhana sun kanssa. Miten se on, Seppo? Onko tähän Kylpyammeeseen otettavissa romanssia lähiaikoina? Ei oo, ei tosiaan. Helvetin. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita kissahiekkaa takaa persuksiin. Joo. Sitä mä just en halua. Joo, mutta tämän Pesäpallomaila rotat ja torakat pullat kylpyammeeseen. ja virtaa vapaasti molempiin suuntiin. Niin, tehän voitte testata sen tuolla makuuhuoneeseen. Ja sä lähdet. Pinnat on ruokana ja saumat. Edistyy. Seppo, hei. Haluut sä turpaas? On se tän päivän häpe. Vois olla ihan hyvä ratkaisu. No se oli vasta Suomalainen mies. sitkeyttä vaan.